niin lähelläkin, että mitä saa vähän kauemmas. Laaja kulma. No nyt. Ja ei tää ole hyvä, jos se on laaja kulma, niin sitten tulee ihan minkäänsä tuosta santtuun näköisesti. Hui. Olis kerännyt vielä tonkin kuvata. Olis kerännyt vielä tonkin kuvata. Mutta mun pitäis varmaan mennä vähän lähemmästä, jotta olis paljon kivempi. Sinä pysyt paikalla. Siihen, niin. Elvin! Sä oot tosi hankala. Oi. Tuupa. Yeah.